Juurse. Moikka! Terve. Nyt me vastataan Otonkaan teidän kysymyksiin, eli tämmönen Q&A-video. Juuri se. Tuli ihan sika paljon kysymyksiä, me ollaan nyt otettu tästä ensimmäiset varmaan... Alright. Mistä yllätyksestä tiedätte toisen ilahtuvan erityisesti? No mä tiedän, voiko tätä sanoa, kun sitten yllätys menee pilalle. Ignorataan se. Okei. Kumman keksimät ovat tyttöjen etunimet? No toinen toisen ja toinen toisen. Joo, kyllä kutakoinkin näin. Että Iina keksi Tiaran ja minä keksin yllättäen Zeldan. Yhteisiä päätöksiä ne oli, mutta kumpus aina toinen toiselta. Niinpä. Ja nyt tää kolmas on ehkä meidän yhteinen. Vähän niinku. Kutakoin. Mistä kinastelette keskenänne? Esim. Joku pieni arkinen juttu. No mä jätän roskia keittiöön. Joo, mulla tuli kans tuo ekana mieleen, että sä saat aina lähelle. Ne on niinku parhaimmillaan ne on siinä niinku roskiksen päällä, mutta ei roskiksessa. Niin. Siitä. Et se on ehkä semmoinen niinku viimeiset 5 vuotta jatkunut juttu. Joo. Ja sitten myös ehkä taulujen kiinnittämisestä seinälle. Joo. Mä en tykkää tehdä reikiä seinään. Mä tykkään. Terveisin pakkeloin 13. Joo. Okei. Mikä on asia, jonka haluatte opettaa lapsillenne elämän ohjeeksi? Kunnioittaa itseään ja muita. Ainakin se on mun mielestä tärkeää. Se on totta kai. Koska sillä pääsee aika pitkälle. Joo. Toinen, mikä olisi hyvä opettaa, on mun oma mantra, että if it ain't broke, don't fix it. Säästyisi turhalta häsellykseltä pidemmän päälle. No sekin kyllä. Oletteko koskaan miettineet omakotitalon kautta kerrostalokämpän ostoa vai onko mielessä aina ollut rivari? No kerrostaloa ollaan mietitty silloin. Joo, kyllä, mutta pidemmän päälle jotenkin tuli semmoinen, että kaivattiin vähän enemmän semmoista omaa tilaa, että kyllä se rivari oli siinä vaiheessa se ykkösvaihtoehto. Itse pidemmän aikaa paritalossa majailleena, niin se rivari tuntui jotenkin semmoiselta luonnolliselta jatkumolta. Niin, en mä tiedä, mä oon taas just itse asunut aina kerrostalossa, niin ehkä oma kotitalo tuntuisi niinku liian isolta muutokselta siihen, kun on kuitenkin tottunut semmoiseen, että on naapureita siinä lähellä ja sitten on just talonmiespalvelu, joka hoitaa kaikki semmoiset hankalat asiat, mitkä ei mua niin hirveästi innosta. Joo, ja onhan isoissa pihoissa sit aina se, että se on kiva, jos on oma piha. Niin kuin oikeasti semmoinen oma piha, mutta se vaatii myös sit, että siitä pidetään huolta. No niin, niinpä. Et ei ainakaan toistaiseksi riitä aika siihen, mutta katsotaan ehkä joskus. Oletteko kumpikaan miettineet, että tulevaisuudessa haluaisitte kouluttautua vielä pidemmälle? Ei se ole täysin poissuljettu, että duunissa on ollut nyt samassa firmassa reilu 5 vuotta, että viihtynyt siellä toistaiseksi, mutta en mä ole sitä mitenkään poissuljettu. Mä oon 26-vuotias vasta tässä vaiheessa, että kyllä se onnistuu, jos haluaa. Ei ole vielä ollut tarvetta. Mulla on vähän sama, että aikaisemmin kun mä en vielä ollut töissä äitiysloman jälkeen ja sitten en vielä blogannut niin täysillä ammatikseni, niin silloin se tuntui tosi tärkeältä ja luontevalta. Mutta sitten taas nyt kun on saanut paljon jo työkokemusta ja sitten mä oon esimerkiksi kun oppinut aika paljon käytännön asioita töissä, niin sitten just tällä hetkellä se tuntuu irrelevantilta se koulu, koska mä tiedän, että siellä ei just tällä hetkellä ole hirveästi semmoista, mitä voisi opettaa mulle näihin asioihin lisää. Mutta sitten taas, jos mä jossain vaiheessa kyllästyn esimerkiksi blokkaamiseen tai kaikkeen, mikä sen ympärillä pyörii, niin ei se ole sitten mitenkään poissuljettua. Tää on varmaan itse sulle meinattu. Meinasitko ottaa itse joskus tatuointeja? Mä oon miettinyt sitä monta vuotta. Toistaiseksi mä en ole keksinyt sellaista tatuointia, jonka mä haluaisin niin kovasti, että mä kävisin ottamassa. Mutta jos mä keksin joskus tai joku tuntuu tosi tärkeältä, niin sitten varmaan käyn. Mutta mä en halua ottaa mitään silleen kevein perustein, koska jotenkin musta tuntuu, että mä oon semmoinen ihminen, jolle ei sovi niin kuin monet tatuoinnit. Että jos mä otan, niin mä otan varmaan 1 tai 2. Tosi kuin minä. Niin, no sulle sopii. Niin. Sinä voit ottaa vaikka 100. Mitä mieltä olette kaukosuhteista? Pystyisittekö elämään kaukosuhteessa? Pakon alla kyllä, mutta Niin. ei se on niinku, en mä koe. No toisilla se toimii, mutta mä oon täynnä erilaisia ihmisiä. Juuri näin. Luulen, että meille se kävisi pidemmän päälle niin kuin tosi raskaaksi. Mutta varmaan se johtuu myös siitä, että me ollaan aina totuttu olemaan yhdessä. Juuri näin. Joo, ei siis totta kai, niinku, kyllähän se joillain toimii. En itse koe vaan tarpeelliseksi nyt koettaa. Niin. Niinpä. Voitteko sanoa, että ette enää halua 4. lasta? No, ehkä tämä on vähän sama kuin siihen koulutukseen, että me ollaan niinku oikeasti 25 ja 26. Just nyt tuntuu,
Että 3 on niinku ihan ehdoton maksimi, mutta en mä voi tietää, mitä mieltä mulla on vaikka 40-vuotiaana. Juuri näin. En mä vielä ajatellut olla, että snip, että katsoisit joskus. Snip. Snip. Millaisia persoonia olette toistenne mielestä? No Iina ainakin ylivilkas. Ylivilkas. Joo, koko ajan pitää mennä ja touhuta. Minä olisit varmaan vastakohta. No niin. No sä oot aika rauhallinen ja semmonen hitaasti lämpiävä. Joo. Joo. Mä oon ehkä semmonen tosi avoin ja puhelias. Joo. Mitkä on teidän bravuuriruuat? No nyt se ruuaksi välttämättä kutsuis, mutta toastskagen. No se on kyllä. Mä en tiedä mikä olisi mun oma bravuuriruoka. Mä tykkään tehdä hirveästi kaikki eri ruokia, mutta mä tosi harvoin teen niinku samaa ruokaa usein. Paitsi, no. Massamankarri. Massamankarri. No se on kyllä tosi hyvää. Ja se, no joo, okei. Se on hyvä. Lemppari kesäherkku. Jäätelö. Jäätelö, mutta se on meidän talviherkku ja syksyherkku ja kevätherkku. Joo, lemppariherkku. Kaipaatteko jotain edellisestä tai edellisistä kodeista? No, en nyt näin äkkisiltä itse ainakaan. Mä kaipaan meidän vanhan kylppärin harmaita kaakeleita, koska ne oli tosi kauniit. Joo, no oikein se oli hyvän näköinen se kylppäri, mutta joo. Uusi on paremman muotoinen. Ja sit joskus, jos mulla on paljon menoa keskustaan, niin mä kaipaan mun vanhan Ullanlinnan kämpän sijaintia. Mutta ei silleen niinku oikeesti. Kyllä mä tiedän, että just tällä hetkellä tää kämppä on paras kaikessa. Miten tytöt ovat suhtautuneet muuttoon? No aivan täysin ongelmitta. Ne on ollut ihan innossa alusta alkaen, eikä ollut mitään sopeutumisongelmia. Viikon ajan ne kutsuu niinku uutta kämppää uudeksi kämpäksi, että mennään uuteen kotiin. Et se oli vähän semmoinen, niinku, että ei ole enää uutta ja vanhaa kotia, on vain koti. Niin. Mut muuten. Tosi hyvin, mutta meidän tytöt on aika semmosia, ei niihin oikein vaikuta silleen yleensä mitkään. Tai ne on aina semmosia kuin ne on. Ihan sama mennäänkö me matkalle jonnekin Espanjaan tai ajetaanko me viikoksi Ouluun tai muutetaanko me uuteen kotiin, niin ne ottaa yleensä aika lunkisti ihan kaikki. Ainakin kun on 2. Niin. Oletteko ajatelleet lemmikin hankkimista? No, olemme. Joo, kyllä. Olemme ajatelleet. Olemme, joo. Mutta emme vielä ainakaan. Ei. Koira on niinku semmoinen, mitä on mietitty, mutta ei vielä. Sitten jossain vaiheessa, kun tuntuu, että meillä on tarpeeksi annettavaa sille koiralle ja me oltaisiin hyvä perhe sille koiralle, niin sitten. Onko teillä ajokortit? No, mulla on. Iinalla ei ole. Näin. Mitä työtä ette ikinä voisi tehdä? Mä en usko, että mä pystyisin ikinä olemaan lääkäri tai niinku sellainen henkilö, joka kohtaa työssään kuolemaa, koska jotenkin mä oon itse niin herkkä ja sitten mä ottaisin hirveästi paineita ja musta tuntuu, että mun aivot ei kestäisi niinku sitä vaan. Mut muuten niin en mä tiedä, kyllä mä voisin tehdä mitä vaan työtä. Johon mun taidot riittää. Missä asuisitte, jos ette Helsingissä tai pääkaupunkiseudulla? No varmaan Oulussa. Niin, ehkä Oulussa. Tai sitten Tukholma. Se on mun ikuinen haave, mä en ole vieläkään luopunut siitä. Tai ehkä vielä joskus, tai sitten niin. Onko miehesi ruotsalainen? Mieheni. Mieheni on ruotsalainen. Sinun miehesi on ruotsalainen. Minun mieheni on ruotsalainen. Ei, mä en ole ruotsalainen. Mä oon suomen ruotsalainen. Mä oon oikeasti kaksikielinen, mutta mä oon käynyt kaikki koulut ruotsiksi, että kai mut periaatteessa lasketaan suomen ruotsalaiseksi, kun mä Granissakin asun. Joo, oot sä asunut Ruotsissa? Joo, mutta ei semmoista silti suomen ruotsalaista. No ei, eikä ruotsalaistakaan. Mutta hetken olit ruotsin suomalainen. Siinä tuli aika monta kysymystä. Musta tuntuu, että me kuvataan vielä ainakin pari osaa, koska noita kysymyksiä oli ihan sikamonta. Mutta se ei varmaan haittaa. Kiitos Otto, kun vastasit näihin kysymyksiin. Kiitos kysymyksestä. Kiitos. Hei, kommentoikaa, tykätkää, tilatkaa mun kanava ja seuratkaa sieltä, että milloin tulee seuraava osa. Ja sit mä kans julkaisen osan vastauksista tosiaan kirjallisena blogin puolella. Myös osan vastauksia tulee sinnekin, että kannattaa myös katsoa sieltä. Okei. Niin.